Yritetään saada tätä meidän esitystä tässä näkyviin pikkuhiljaa ehkä. Näkyykö? Oikein hyvin. Hieno juttu. Joo, joo, tosiaan me ollaan Patrik ja Pia ja taideverkkokauppa Taikon perustajat ja omistajat. Ja me ollaan täällä kertomassa hieman taiteen verkkomyynnistä. Taikohan perustettiin marraskuussa 2016 ja sen tavoitteenahan on tehdä taiteen ostamisesta helppoa kuluttajille ja yrityksille, mutta sitten tietysti myös tuoda tuloja taiteilijoille teosmyynnin kautta. Me täytetään nyt sitten siis 10 vuotta tänä vuonna ja on kertynyt jonkin verran aika paljonkin kokemusta sitten taiteen verkkomyynnistä ja siitä me halutaan puhua täällä tänään. Taiko varmaan teille monille onkin jo tuttu, mutta käydään vähän läpi sitä vielä tarkemmin, että mikä me ollaan. Eli me ollaan siis Suomessa asuville ammattitaiteilijoille suunnattu markkinapaikka. Ja meillä on mukana noin 600 taiteilijaa, jotka myy teoksiaan tällä hetkellä meidän kautta. Suurin osa taiteilijoista kuuluu kuvataiteilijan matrikkeliin tai sitten johonkin 4 taiteen pääammattiliitoista. Ja ne onkin sitten ne kriteerit, että miten meille pääsee taiteilijaksi, että jos kuuluu johonkin näistä tai tosiaan sitten siihen matrikkeliin. Ja mikäli ei, niin sitten meillä on oma kuraattori, joka arvioi sitten taiteilijan näyttelykokemuksen ja koulutuksia tietysti teosten laadun perusteella, että onko sitten sopiva tulemaan mukaan taikoon. Ja taiteilijalle ollaan siis maksuton myyntikanava, mutta toki myynnistä otetaan sitten provisio, ja se provisio on meidän ainoa tulonlähde, eli se tarkoittaa sitä, että meidän tavoitteena on vain ainoastaan myydä niitä taiteilijoiden teoksia. Ja tähän mennessä ollaan taiteilijoille tilitetty tuo 4,5 miljoonaa euroa teosmyynteinä. Joo, sitten idea Taikosta, mistä se oikeastaan kumpusi. Tämä kuva on muuten otettu sinä iltana, kun me päätettiin, että me lähdetään kehittämään, suunnittelemaan taiteen verkkokauppaa. Mutta se idea oikeastaan lähti siitä, kun me tutustuttiin tutkimukseen, jossa kerrottiin, että suomalaiset on valmiita ostamaan taidetta ja valmiita ostamaan nimenomaan verkosta. Ja suunnilleen samoihin aikoihin tapasimme taiteilijan, jolla on paljon maalauksia, mutta joka ei osaa myydä, ei osaa markkinoida. Ja tämän jälkeen ryhdyttiin sitten hieman tutkimaan, että miten taidetta pystyy ostamaan verkosta ja todettiin, että Suomessa on vähän semmoinen digitaalinen aukko ja sitä me haluttiin lähteä täyttämään sitten Taikon kautta. Meillä on siis molemmilla tausta viestinnän ja markkinoinnin parista, ja varmaankin siitä johtuen sitten alettiin lähestymään tätä asiaa ehkä vähän silleen niin kuin oudosta näkökulmasta monen kannalta, että me ei menty mihinkään kammioon, missä oltaisiin sitten puoli vuotta tehty taikoa, vaan että meillä ei ollut käytännössä mitään muuta kuin idea ja vähän vihreätä valoa muutamista taiteilijakeskusteluista ja ohjelmistoyhtiö, joka aikoi alkaa koodaamaan meille taikoa. Et käytännössä ei ollut siis muuta kuin tämä ja päätettiin, että nyt pistetään ulos tiedote, että Suomeen avataan tässä puolen vuoden päästä laaja valtakunnallinen suomalaisen kuvataiteen verkkokauppa. Niin se oli se lähtökohta ja tässä nyt näkyy sitten, että ihan hyvin se tiedote meni läpi ja saatiin jo siinä alkuun sitten mukava semmoinen noste ja näkyvyys tälle meidän hankkeelle. Ja myöskin jotenkin haluttiin olla nopeita siinä, että tullaan ulos tämän idean kanssa, koska pelättiin, että mitä jos jollakin muulla on tämä sama idea ja joku tekee samanlaista nyt, niin halutaan ehdottomasti olla sitten ensimmäisenä siinä ainakin kertomassa, että me tätä tehdään. Niin, ja miksi taidetta sitten? Moni teistä on varmaan sitä mieltä, että taide on tarpeellista, mutta taidehan tuo
tunnelmaa, väriä, jotain uniikkiutta kotiin. Tässä esimerkiksi porilainen pariskunta, joka hankki meiltä muutama teos, mutta sitten myös yritykset haluaa luoda henkilökunnalleen virikkeellisiä toimitiloja, missä sitten, jossa niin kuin viihdytään. Tässä esimerkiksi ohjelmistoyritys Gofore, joka hankki taidetta meiltä tässä muutamia vuosia sitten. Sitten mennään vähän tarkemmin verkkokaupan rakentamiseen. Eli on tietysti olemassa ihan valmiita verkkokauppa-alustoja, jolloin se verkkokaupan perustaminen niin kuin sinällään ei vaadi mitään hirveätä teknistä taituruutta. Ja mekin pohdittiin sitä alkuun, että otetaanko tämmöinen valmis alusta käyttöön vai koodataanko taiko meille sitten ihan räätälöidysti alusta alkaen. Ja päädyttiin sitten siihen räätälöityyn vaihtoehtoon, koska todettiin hyvin nopeasti se, että tämmöisen kuvataiteen verkkokauppaan tarvitaan sellaisia ominaisuuksia, mitä ei niissä valmiissa verkkokaupoissa suoraan ole. Ja koska ideana oli myöskin, että myydään ja tehdään siitä taiteen ostamisesta mahdollisimman helppoa verkossa, niin ajateltiin, että se räätälöity vaihtoehto on oikeastaan se ainoa oikea meidän tapauksessa. Mitä ollaan tutkittu gallerioiden verkkosivuja ja taiteilijoiden verkkosivuja, niin monilla ei ehkä sitä varsinaista verkkokauppaa ole siinä mielessä, että sieltä voisi suoraan ostaa teoksia. Että voi olla, että ne teokset on siellä esillä, siellä on ehkä yhteydenottolomake, voi sitten osoittaa kiinnostuksensa tiettyyn teokseen, mutta että ei voi niin kuin viedä sitä teosta ostoskoriin ja maksaa sitä siellä ja sitten se toimitettaisiin sulle noutopaikkaan tai kotiovelle. Niin jos haluaa ihan siis sellaisen verkkokaupan perustaa, niin sitten täytyy tietysti olla maksupalvelujen tarjoajan kanssa joku sopimus, esimerkiksi Svea tai Klarna. Ja toki tuo logistiikkapuoli myös, että meilläkin on sopimukset sitten eri kuljetusfirmojen kanssa, niin ne tarvitaan sitten siinä ehdottomasti. Ja kaupassa pitää olla tietysti ne tuotteet myynnissä ja se pitää päättää, että kuka ne tuotteet sinne laittaa. Taikossahan jokaisella taiteilijalla on oma käyttäjätili ja taiteilijat luo omat profiilinsa ja laittaa teoksensa sinne myyntiin. Mutta jos on yksittäinen taiteilija, niin sitten oletettavasti, jos ei ole jotain assaria, niin taiteilijan tehtävänä sitten on pistää ne tuotteet verkkokauppaan. Sisältöä täytyy olla. Pitää olla ihan lain vaatima sisältö, eli käyttöehdot ja evästeiden hyväksynnät ja tämän tyyppiset. Ja sitten muutenkin aika paljon sisältöä, jotta ihmiset sinne verkkokauppaan löytäisi. Että meillä on kaikenlaisia vinkkejä ja haastatteluja ja monenmoista taiteeseen liittyvää sisältöä siellä verkkokaupassa myös varsinaisten tuotteiden lisäksi. Ja asiakaspalvelu on tietysti myös tärkeää miettiä, että kuka sen hoitaa. Että jos jollakin on jotain kysyttävää jostain tuotteesta, niin kuka sitten niihin kysymyksiin vastaa. Mutta mennään siihen sitten vielä vähän myöhemmin. Niin tosiaan se oli aika helppo päätös päätyä semmoiseen niin kuin omaan alustaan. Niin kuin Pia sanoi, siinä on paljon niin kuin plussaa. Se iso miinus on tietysti se, että se on tullut maksamaan. Jokainen muutos maksaa. Taiko on tähän mennessä tullut maksamaan varmaan 200 000 euroa. Mutta sillä me ollaan saatu meidän mielestä toimiva alusta. Tässä on esimerkkinä taideteoksen sivu, johon voi ladata myös vaikka video siitä taideteoksesta. Sitten meillä on tämmöinen erityinen Taiko Test-toiminto, jossa sä voit ottaa kuvan omasta huoneestasi ja ladata se Taikoon ja sitten asettaa teos siihen kuvaan. Ja tällä tavalla halutaan helpottaa eri tavoin sitten taiteen hankkimista. Asiakaspalveluun tuossa viitattiinkin jo, ja se on meidän tapauksessa yksi eniten työllistävä asia. Meidän asiakkaitahan on sekä taiteen ostajat että tietysti kaikki ne 100 taiteilijat,
jotka on meillä mukana. Ja molemmille ryhmille pyritään olemaan mahdollisimman nopeita ja tarjoamaan nopeaa asiakaspalvelua ja vastauksia kysymyksiin. Tässä näkyy nämä kanavat, jotka meillä on käytössä. Toi botti on semmoinen chatbot, joka on Taikossa, jonne on syötetty sitten useimmin kysyttyjä kysymyksiä ja niihin vastauksia. Ja se hoitelee sitten omalta osaltaan sitä aspaa, mutta tosiaan nämä kaikki kanavat on käytössä. Ja tämä verkkokaupan pyörittäminen hän ei niin kuin sinällään ole työtä, vaan tämä on elämäntapa. Eli mekin kun kahdestaan tätä tehdään, niin joka päivä on työpäivä ja missä tahansa on työpäivä. Ja toki sitten se mahdollistaa sen, että töitä voi tehdä ihan mistä vaan ja milloin vaan. Mutta just se, että kun joku kysyy jostain teoksesta ja on ostohousut jalassa, niin kyllä siihen kysymykseen haluaa sitten mahdollisimman pian vastata, että olipa sitten jossain mökkeilemässä tai reissun päällä. Ja mitä sitten Taiko pystyy tarjoamaan taiteilijoille? Tässä on muutama Taikon taiteilija. Heitähän on nyt noin 600 yhteensä. Kun me aloitettiin marraskuussa 2016, niin taiteilijoita oli noin 200. Eli tasaisen tahtiin heitä on tullut lisää. Me halutaan ensinnäkin tarjota taiteilijoille helpon kanavan taiteen myynnille, paikan, jonne laittaa esille taidettaan. Ja markkinoinnin kautta me saadaan kivasti liikennettä Taikoon. Meillä käy noin reilu 30 000 kävijää joka kuukausi Taikossa. Taikohan on ilmainen taiteilijalle, paitsi sitten kun teos myydään, niin Taiko saa siitä provision. Ja markkinoinnista kerrotaan hieman lähemmin pian, mutta sehän on meillä semmoinen todella iso panostus. Ilman markkinointia ei saada näkyvyyttä eikä liikennettä eikä myyntiä. Joo, ehkä tuohon äskeiseen lisäyksenä vielä voisi sanoa sen, että siis kappalemääräisesti Taikosta myydään vuodessa yhtä monta teosta kuin kaikista Suomen kivijalkagallerioista yhteensä. Eli se kertoo sitten vähän niistä volyymeista, että mitkä tämmöisellä verkkokaupalla on. Tavoitetaan sitten ihan eri tavalla ja laajemmin niitä asiakkaita kuin kivijalassa toimiva galleria. Mutta mennään siihen markkinointiin. Se on meille ehdottomasti suurin kuluerä. Ja vaikka olisi kuin hieno verkkokauppa, niin jos ei sitä markkinoi, niin kukaan ei sinne löydä. Ja tarvitaan aika paljon liikennettä, jotta sitten tulee myyntiä, koska keskimäärin 1% kävijöistä konvertoituu ostajiksi. Niin sitä liikennettä täytyy olla tosi paljon, jotta sitten niin kuin mekin saadaan myyntiä niin, että me saadaan ne kulut katettua. Ja markkinointikanavista on käytössä tietysti hakukonemainonta ja eri somekanavat. Tehdään vaikuttajayhteistöitä ja sitten meillä on oma uutiskirja, jolla on noin 15 000 tilaajaa ja se lähetetään sitten ehkä 2-4 kertaan kuussa, sanotaan näin. Sitten meillä vielä, kun on itsellä taustaa tuolta viestinnän puolelta, niin ollaan aika aktiivisesti yhteyksissä ihan toimittajiin ja ehdotetaan, että hei, voisitko tehdä juttua tällaisesta ja tällaisesta ja siten saadaan sitten Taikosta tai taiteesta ylipäätäänkin juttuja mediaan läpi. Ja jos on Ylellä tai Hesarissa juttu, niin kyllä se nyt sitten aina tuo mukavasti lisää liikennettä ja uusia taiteen ostajia meille. Tässä vielä ihan esimerkkejä näistä markkinointikanavista ja siitä, että minkä tyyppistä sisältöä meillä on niissä. Eli tuossa on Insta ja Facebook somekanavista ja keskellä näkyy uutiskirjeestä kuvakaappaus. Ja siinä siinä on tämmöinen Taikon katalogi, joka on myös yksi markkinointikanava. Ja se ilmestyi viimeksi tuossa viime vuoden lopussa. Ja digitaalisena versiona niin kuin pääsääntöisesti jaetaan sitä, mutta siitä on myös pieni fyysinen painos olemassa. Ja
Ja hakukonemarkkinointi tosiaan toimii sillä tavalla, että halutaan näkyä Googlessa siellä ylimpänä. Ja tässä näkyy tuo sponsoroitu hakutulos sanalla Taiko, niin siitä ollaan sitten maksettu, että ollaan siellä ykkösenä. Ja tokikin näköjään orgaanisesti ollaan myös ainakin tuolla hetkellä oltu siellä kärjessä. Ja mainostetaan myös sitten erilaisilla muilla taiteeseen liittyvillä hakusanoilla. Sitten taiteilijan kannalta taikossa mukanaolo parhaimmillaan tarkoittaa sitä, että se taiteilijan taikosivu onkin siellä Google-haussa ykkösenä. Tässä esimerkkinä Mika Natri, jonka taikosivu tosiaan näkyy siellä kärjessä. Ja Mikan oma kotisivu on sitten vasta tuossa sijalla 5. Tässä tämmöinen pikku katsaus siitä, että minkä tyyppistä markkinointia tehdään ihan jatkuvasti. Joo, ja tässä oli siis ihan lyhyt katsaus Taikon toimintaan ja siitä, miten me halutaan auttaa taiteilijoita. Taiko on meille sydämen asia, se on meidän 3. lapsi, voidaan sanoa. Meillä on 2 poikaa, Taiko on 3. lapsi. Ja me tehdään tätä sydämellä ja pitkäjänteisesti ja niin hyvin kuin pystytään. Sitten kiitoksia meidän puolesta ja jos on kysymyksiä, niin vastataan mielellään niihin. Mutta nyt Lähetystaulussa. otapas se lähtee nyt tuosta. No niin, nyt se ei kun se lähtee pyöri, ei. Anteeksi. No niin. Yes. Okei, eli moi vaan kaikille munkin puolesta. Eli mä oon Lotta Nevanperä, mä oon kuvataiteilija ja yrittäjä ja mä valotan tässä nyt vähän tässä omassa puheenvuorossani nyt vähän teille tätä kuvataiteilijan ammattia, kuluja ja taiteen markkinointia ja myyntiä tällainen niin kuin yrittäjän näkökulmasta. Ja on tosi monia tapoja toimia tässä ammatissa, mutta mä nyt puhun pelkästään omasta kokemuksestani ja toimintatavoistani. Ensimmäisenä mä tietysti korostan, että taiteen markkinoissa täytyy käyttää kaikki mahdollinen näkyvyys hyödyksi, joten myös tässä diaesityksessä on käytetty kuvituksena mun omia maalauksia, joten saatte nyt tämmöisen virtuaalisen taidenäyttelyn tässä samalla. Eli tässä on nyt sitten koottuna vähän tätä mun opiskeluhistoriaa ja yrityksen päätapahtumia. Eli mä oon keskittynyt mun opinnoissa nimenomaan tähän kuvataiteeseen ja yrittäjyyteen ja niiden yhdistämiseen. Ja mä oon opiskellut Lübeckerin käsi- ja taideteollisessa opistossa ensin kuva-artesaaniksi, sitten tuolla Kankaanpään ammattikorkeakoulussa kuvataiteilijaksi ja suorittanut tämmöisiä media- ja kulttuuriyrittäjyyden YAMP-tutkinnon tuolla Turun ammattikorkeakoulussa. Ja kuvataiteilijaksi valmistumisen jälkeen mä yritin ensin jotenkin pusertaa itteeni semmoiseen perinteiseen näyttely- ja apurahasysteemiin. Mutta vuosikausia mistä ei löytynyt kyllä mulle tukea eikä työmahdollisuuksia. Ja mua harmitti jotenkin, että se oman taiteellisen työn jatkuminen ja mahdollistaminen oli aina jonkun toisen niin kuin päätöksen takana. Ja jossain kohtaa tätä kierrettä mulle sitten valkeni, että mähän tässä on se luova ihminen, että parhaimmillaan se luovuus on just sitä, että voi muotoilla sen oman niin kuin taiteellisen toimintansa ja työtehtävät juuri mulle itselle sopivaksi. Ja tässä vaiheessa tämä yrittäjyys alkoi kiinnostaa mua ja tuntumaan semmoiselta omalta vaihtoehdolta. Ja mä en tähän aikaan tuntenut ketään muita kuvataiteilijoita, jotka olisi toiminut yrittäjinä. Eikä mulla ollut mitään aikaisempaa kokemusta tietysti myöskään yrittäjyydestä. Ja mun täytyy aloittaa valmistautuminen aika nollasta. Ja mä suoritin sitten tämmöisen, tai tuolla Oulun aikuiskoulutuskeskuksessa tämmöisiä yritystoiminnan suunnittelu- ja käynnistämisen opintoja, joiden aikana mä kirjoitin mun yrityksen liiketoimintasuunnitelmaa ja hain sitten sillä myöhemmin starttirahaa. Ja vuoden 2016 alussa mä sitten perustin tämän oman luovan alan yrityksen Nevanan ja mä oon toiminut nyt päätoimisena yrittäjänä siitä asti, eli 10 vuotta.
Pääosin mä oon työskennellyt kotoa käsin, mutta mulla oli muutaman vuoden ajan tuommoinen kivijalkagalleria tuossa Tampereen keskustassa. Ja korona-aikana mä suunnittelin sit oman verkkogallerian ja sen jälkeen mä oon siirtänyt mun taiteen myyntiä ja näkyvyyttä yhä enemmän tuonne verkkoon. Ja tällä hetkellä mä työskentelen mun omassa ateljetilassa täällä Pohjois-Pohjanmaalla Oulaisissa. Ja mä kuulen aika usein just tätä taiteella ei elä -puhetta ja mä yritän itse aina tilaisuuden tulleen korjata näitä väittämiä ja toimia jotenkin esimerkkinä ja rohkaista muitakin kuvataiteilijoita siihen, että sillä omalla taiteella ja taiteellisella työllä kyllä voi elää ja tulla toimeen. Et en tiedä millä muulla alalla joutuisi enemmän perustelemaan sitä yrittäjyyttä tai työstään pyytämäänsä tai saamaansa korvausta kuin taidealalla. Et edelleenkin se taiteilijuus nähdään aika pitkälle sellaisena kutsumuksena enemmän kuin päätoimisena palkkatyönä. Ja myös tämän meidän oman taidekentän sisällä on aika syvään juurtunut ajatus siitä, että teoksia myyvät taiteilijat on pahimmillaan tai jotenkin menettää tai joutuu ainakin jotenkin rajoittamaan sitä taiteellista vapauttaan. Mutta mä taas itse koen, että mä oon yrittäjänä ollut tosi vapaassa ja riippumattomassa asemassa, kun mä saan itse päättää mun omista työtehtävistä, näistä omien teosten sisällöistä tietenkin. Ja ei se työn toteutuminen ole sitten taas riippuvainen siitä, että onko sille ajatukselle myönnetty apurahaa tai vaikka näyttelytilaa. Että tämän oman yrityksen kautta mä oon saanut aika monipuolisesti toteuttaa aika hullujakin ideoita. Ja muutama asia, jotka on tässä yrittäjyydessä mun mielestä niin kuin plussaa sekä miinusta. Eli mulla ei ole just mitään säännöllistä kuukausituloa. Että olisi tietysti helpompi suunnitella sitä elämää ja yritystäkin vähän eteenpäin, jos olisi joku tietty kuukausipalkka. Mutta yrittäjänä sitä pohjapalkkaa eikä myöskään sitten sitä palkkakattoa ole, että mä voin tienata kuukaudessa minkälaisia summia vaan, että välillä enempi ja välillä vähempi. Ja hyvä ja huono asia on myös se, että kukaan ei voi korvata sitä mun taiteellista työtä, että mä en voi palkata apua ikään kuin siihen itse maalaamiseen tai teosten luonnosteluun tai suunnitteluun, mutta kukaan ei myöskään sitä voi korvata sitä mun työtä siinä. Ja miinuksia on myös tämä taloudellinen epävarmuus ja esimerkiksi semmoisen työyhteisön puute, että aika yksin kuvataiteilijat yleensä puurtaa siellä ateljeissaan, eikä ole ketään, keltä sitä kysyä apua tai mielipidettä. Ja vapaus tuo tietysti myös vastuun noista riskeistä ja epäonnistumisista, että on itse vastuussa sitten kaikista päätöksistä ja tehdyistä ja tekemättömistä töistä. Yrittäjänä toimivan taiteilijan hallittava sen taiteellisen työn lisäksi paljon muitakin taitoja. Et esimerkiksi omassa tapauksessani tämän teosten valokuvaus, myynti, markkinointi, kaikki logistiikka, laskutus ja jonkun verran sitä kirjanpitoa. Noin maalauksista saatavat tulot ei aina riitä kattaa niitä kaikkia kuluja. Tämä on aina tilaisuuden tulleen sitten toimeksiantojen kautta opiskellut myös niin kuin uusia taitoja ja taiteen tekniikoita, että graafista suunnittelua esimerkiksi ja animointia ja valokuvausta ja esimerkiksi kuosisuunnittelu on myös yhtenä uutena. Ja iso osa tästä työstä on myös sellaista taustatyötä, joka ei automaattisesti tuota mitään, mutta täytyy kuitenkin laskea niin kuin kuukausittain työtunteihin mukaan. Eli just tämmöinen niin kuin yhteydenpito asiakkaisiin ja yhteistyökumppaneihin ja näyttely- ja apurahakemusten kokoaminen, markkinoinnin suunnittelu, teosten hinnoittelu, kuljetus, kaikki tämmöinen. Et lopulta sille itse luovalle työlle ja luonnostelulle on aika vähän aikaa. Ja koska kukaan muu ei tosiaan voi korvata sitä mun taiteellista työtä, niin mä yritän ulkoistaa kuin muille ammattilaisille
sellaisia tehtäviä, jotka mä vaan suinkin pystyn. Et mulla on esimerkiksi ollut koko yrittäjyyden ajan sama kirjanpitäjä, joka hoitaa sit suuren osan näistä mun paperitöistä ja varmistaa, että verot ja kaikki laskutoimitukset menee oikein ja nuo maksut tulee hoidettua ajallaan. Sitten näistä veroista päästäänkin näihin yrittäjän menoihin, joita niitäkin on aika pitkä lista. Ja kuten mä äsken sanoin, että aika harvassa ammatissa sitä joutuu selittelemään sitä palkan tarvetta yhtä paljon kuin kuvataiteilijana, mutta tässä listassa on ainakin jotain konkretisoituu niistä kuukausittaisista menoista, mitä on. Et mä luulen, että eniten rahaa kuluu just näihin vakuutuksiin ja veroihin ja teosten kuljetuskustannuksiin. Mulla on kuukausittain aika monia eri näyttelyitä ja myös teoskuljetuksia asiakkaille. Ja koska nämä mun teokset on aika isokokoisia ja arvokkaita, niin mä pyrin kyllä yleensä kuljettaa ne itse ja jonkun verran käytän kanssa tätä tavarataksia tai postinpalveluja sitten siinä. Ja myös nämä kaikki juoksevat laskut, teosten materiaalit, verkkokaupan kulut, puhelin- ja nettilaskut, niin pitää laskea aina niihin kuukausikulujen mukaan. Eikä tähän listaa tosiaan laskettu edes näitä mun omia henkilökohtaisia kuluja sitten ollenkaan. Ja tässä on näitä kuvataiteilijan tuloja tai mun omia tuloja. Että pääasiassa nämä tulot koostuu kuitenkin edelleen noista maalausten myynnistä, mutta tuloihin yhdistyy lyhyitä kausia, jolloin mä työllistyn esimerkiksi tilaustöillä tai sitten työskentelen apurahan turvin. Ja tuo apurahalla työskentelykin on mulle aika harvinaista, että ensimmäisen 2 kuukauden apurahan mä sain vasta korona-aikana ja sekin oli suunnattu tähän mun yrityksen verkkopalvelujen kehittämiseen, eikä sitten esimerkiksi suoraan siihen taiteelliseen työhön. Ja nämä tilausteokset ja tilaustyöt on yleensä maalauksia, mutta suunnittelen myös esimerkiksi tapahtumien julisteita ja visuaalisia ulkoasuja. Ja sitten mä teen kirjoihin kansia ja kuvituksia myös. Tässä mä oon sitten taas vähän listannut paikkoja, että mistä kaikkialta mä itse kuvataiteilijana saan sitä näkyvyyttä ja mistä asiakkaat ja yhteistyökumppanit mut voi löytää. Mulla on tosiaan tämä oma verkkogalleria ja kotisivut sekä vielä tämmöinen niin kuin erillinen taiteellinen portfolio eli artfolio, johon mä oon koonnut sitten tämän mun koko niin kuin taiteellisen toimintani. Ja taiteilijaesittelyjä sitten löytyy just Taikosta, Saatsista, kuvataiteilijamatrikkelista ja näistä taiteilijaseurojen sivuilta ja yhteistyögallerioista. Ja Kulttuuripankissa mä oon ja sitten tietysti sosiaalisen median kanavissa. Ja tätä maksullista markkinointia mä käytän satunnaisesti esimerkiksi Google Adsissa ja sosiaalisen median mainoksissa. Että jos mä oon vaikka julkaissut jonkun uuden teossarjan, tai uusi näyttely on tulossa, niin silloin mä saatan kohdennetusti maksaa siitä markkinoinnista sitten. Ja mulla on aika paljon teoksia ja taidetuotteita myynnissä noissa aika monessa museokaupassa ja osallistun mahdollisuuksien mukaan aina tämmöisiin erilaisiin tapahtumiin ja messuille ja festivaaleille. Erilaiset lehtijutut ja haastattelut ja kirja- tai näyttelyarviot tuo mun sivustoille kyllä aina lisää katsojia ja seuraajia. Että tietysti mitä useammassa paikassa ihmisillä on mahdollisuus törmätä näihin teoksiin tai taiteilijan profiiliin, niin sen varmemmin tietysti joku myös hankkii teoksen tai pyytää yhteistyöhön mukaan. Mutta näitäkin oikeastaan kaikkia kanavia täytyy jatkuvasti päivittää sekä näiden niin kuin teosten osalta, mutta myös, että jos on jotakin tapahtumia tai näyttelyitä tulossa. Mun teoksia on voinut törmätä myös Tampereen keskustassa, johon mä oon perustanut tuommoisen oman Satama Atelier-nimisen taidegallerian vuonna 2018. Mutta mä huomasin aika
pian, että on tosi vaikea yhdistää niin kuin työskentely ja tämmöisen avoimen galleriatilan pitäminen. Että niin kuin galleristina toimiminen siinä samalla on aika vaikeaa, koska se työ keskeytyy joka kerta, kun joku asiakas niin kuin piipahtaa edes sinne sisään. Ja sitten, tai jää pelkästään niin kuin katteleen sitä näyteikkunaa vaikka siihen. Et päivittäinkin tuolta gallerialta tietysti tuli pientä ja isompaa myyntiä, mutta se tilavuokra ja muut nämä niin kuin kulut haukkasi kyllä aika ison osan näistä tuloista sitten. Mutta ikkunanäyttely toimi tosi hyvänä myynnin edistäjänä kyllä siinä, että suuri osa niistä myynneistä taidettiin tehdä just niistä näyteikkunassa olevista teoksista, jota niin kuin, ohikulkevat ihmiset näkee päivittäin siinä. Mutta mä jouduin sitten tosiaan 2 vuoden jälkeen luopumaan tästä mun galleriatilasta, kun Tampereen kaupunki päätti purkaa tämän talon ja rakentaa siihen tilalle kerrostalon. Niin tämä oli yksi taas niistä mun niinku yrityksen etapeista, kun mun täytyi suunnitella se yrityksen toiminta ja niitä myyntikanavia uudestaan, kun mulla ei ollut sitten tätä kivijalka-galleriaa enää. Tämän satama-ateljeen jälkeen mä tosiaan ymmärsin, että sen työskentelyn kannalta tällainen niin kuin avoin työhuonekonsepti ei ole mulle se paras mahdollinen. Mutta sitä vastoin tämä verkkonäkyvyys on tänä päivänä taiteilijalle, jos sanotaanko, että melkein välttämättömyys. Että se taiteen myynti ja toi taidekentän kehitys on viime vuosien aikana painottunut kyllä enemmän tuonne verkkoon ja erilaisten niin kuin digitaalisten palvelujen kehittämiseen. Eli sen sijaan, että mä olisin hankkinut tämmöisen uuden galleriatilan, niin mä päätin alkaa panostaa enemmän siihen verkkonäkyvyyteen. Ja aloin sitten suunnitella itselleni tämmöistä omaa nettigalleriaa. Ja mun tavoitteena oli luoda semmoinen sivusto, jonka se sisältö ei keskity pelkästään siihen taiteen myyntiin, vaan sen tarkoitus oli myös lisätä tietoa ja edesauttaa niin kuin yleisesti sen taiteellisen työn arvostusta ja auttaa ymmärtämään paremmin myös taiteilijan työtä, että mitä siellä teosten takana kaikkea on. Ja tämä verkkogallerian valmistuminen mulla osui aika sopivasti siihen korona-aikaan, jolloin nämä kaikki galleriat ja museot suljettiin ja ihmiset siirtyivät sitten ostamaan taidetta enemmän verkosta. Mä olin aktiivisesti tosiaan siirtänyt siinä sitä mun myynnin niin kuin painopistettä sekä taikoon että tänne mun omaan verkkogalleriaan. Joten mun yritykselle toi korona-aika oli myynnillisesti tosi tuottavaa aikaa. Ja mulla on siellä omassa verkkokaupassa nyt käytössä tämmöinen Vilkas Groupin ylläpitämä verkkokauppa-alusta, jonka ulkoasu ja sen sisällön mä oon rakentanut sinne itse. Et mä en halunnut kanskaan ottaa mitään valmista pakettia, vaan halusin osata itse päivittää ja hallita sitä sivustoa kaikkinensa. Tämä verkkoalusta ei peri myynnistä provisiota, mutta sen sijaan siinä on kyllä kiinteä kuukausimaksu. Ja jokaisesta maksusuorituksesta menee kuitenkin tuonne maksupalvelu Klarnalle sitten pieni provisio. Mä huomasin, että aluksi täältä verkkogalleriasta myytiin ihan mukavasti teoksia ja näitä taidetuotteita, mutta aika äkkiä mä oon huomannut, että mulla ei ole viikoittain aikaa päivittää näille sivuille niin kuin jatkuvasti uusia teoksia ja uutisia. Ja luulen, että nämä vanhat asiakkaat on lopulta vähän kyllästynyt palaamaan sille samalle aloitussivulle. Ja uusia asiakkaita on tosi vaikea saada ohjattua tänne omille sivuille. Ja tämä myynnin ja kävijöiden määrä on vuosi vuodelta tosiaan vähentynyt. Ja mä huomaan, että sitä mukaan myös se mun niin kuin oma ajallinen ja rahallinen panostus sen markkinointiin ja ylläpitämiseen on vähentynyt. Ja kuitenkin, että vaikka sieltä ei myytäisi mitään ja vaikka siellä ei kävisi ketään, niin nämä kulut juoksee kuitenkin kuukausittain. Mä oon luonut tuon taiteen myyntisivun myös tuollaiselle kansainväliselle Saatchi Art-sivustolle. Ja siellä on esillä taas yli 100 000 taiteilijaa, joten siitä näkyvyynnistä ja myynnistä on tosi kova kilpailu. Eli omalla aktiivisuudella tietysti voi niin kuin vaikuttaa siihen, mutta siellä täytyy kyllä tulla huomioiduksi kuraattorien toimesta, jotta saa niin kuin vähänkään sitä näkyvyyttä. Et mulla on ollut siellä tili nyt
varmaan muutaman vuoden ajan, ja myyntiä sieltä ei ole tullut ollenkaan, ja nämä teosten katselukerratkin pyörii ihan kymmenissä kerroissa. Ja vaikka monissa kanavissa nämä asiakkaiden kävijämäärät on pieniä tai kutistuneet, niin esimerkiksi Taikoon ja Instagramiin mulla on tullut kyllä jatkuvasti lisää myyntiä ja seuraajia. Että nyt mä olen taas vähän sellaisessa tilanteessa, missä pitäisi arvioida tätä mun yrityksen toimintaa ja näitä myyntikanavia uudestaan, että kannattaako mun esimerkiksi jatkaa tätä omaa verkkogallerian ylläpitoa vai panostaa sitä työtä ja rahaa sinne, missä sitä kasvua on niin kuin nähtävillä. Ja tästä päästäänkin sitten tuonne Taikoon, joka on mulla ollut jo tosiaan yhteistyökumppanina tuolta 2016 vuodesta asti. Eli me ollaan Pia ja Patrikin kanssa kuljettu aika lailla tämä 10 vuoden matka tässä yhdessä. Ja Taiko on kyllä edelleen mun tärkeimpiä yhteistyökumppaneita ja myyneet tosiaan 221 teosta näiden vuosien aikana multa. Ja mun mielestä on tosi hienoa, että mun taide voi työllistää mun itteni lisäksi myös muita. Et vaikka me molemmat Taikon kanssa myydään mun taidetta verkossa, niin mä en silti näe, että me ollaan mitenkään niin kuin kilpailevassa asemassa keskenämme. Että mun menestys on meidän molempien hyöty. Joten mä tiedän, että Taiko tekee työtä ja panostaa huolellisesti myös siihen mun näkyvyyteen ja myyntiin. Ja tässä Taikossa mä saan ikään kuin yrittäjänä istua aika valmiiseen pöytään. Että mun mielestä tämä Taikon verkkokauppa-alusta on tosi toimiva ja ammattilaiset hoitaa tätä markkinoinnin ja myynnin ja laskutuksen mun puolesta. Et vaikka tämä Taiko perii provisiota siitä myynnistä, niin sillä provisiorahalla tehdään kyllä mun markkinoinnin ja myynnin eteen aika paljon töitä. Et mä oon huomannut esimerkiksi, että mun taidetta hakee Googlesta, niin löytää Taikon sivun ennemmin kuin nämä mun omat verkkogalleriani. Eli Taiko panostaa myös varmaan rahallisesti enempi siihen mun hakukoneen näkyvyyteen kuin mä itse. Ja mun työtä helpottaa se, että Taikossa nämä myytävät teokset voi säilyttää omalla työhuoneella. Ja ne noudetaan sitten myytäessä. Eli mun ei tarvitse kuljetella niitä näyttelyyn tai jälleenmyyjille tai asiakkaille, joka vie mun arjessa ihan valtavasti aikaa se teosten kuljetus. Ja alkuun mä epäilin vähän, että ostaako ihmiset tämmöisiä isoja teoksia sit verkosta näkemättä niitä. Mutta kuten Pia tässä äsken sanoikin, että muistaakseni multakin on 10 vuoden aikana yksi teos palautunut sieltä pelkästään. Ja sekin sen takia, että se olikin liian iso jotenkin siihen heidän suunnittelemansa tilaa. Ja musta myös se on hieno juttu Taikoissa, että ne teosmaksut tilitetään taiteilijoille ihan kuukausittain ja aina samana päivänä. Että jos mä itse tarjoan asiakkaalle tämmöistä osamaksua, niin mä joudun sitten itse niin kuin ottajan ja seurailemaan niitä maksusuorituksia yleensä jopa vuosia. Ja joo. Mä itse laittaisin melkein vaikka kaikki nämä teokset tuonne Taikoon jatkuvaan myyntiin, mutta sitten taas tämä kaikkien teosten sitouminen useiksi kuukausiksi sinne sivulle on aina hankalaa, että se pitää suunnitella niin pitkään etukäteen. Et vuosittain on paljon muitakin näitä näyttelyitä ja niin kuin seuroilta ja liitoilta, mihin ne teokset sitten lukittuu moneksi kuukaudeksi, että tämä on vähän ongelmallista näissä monesti. Ja mä luulen, että jatkossa taiteen myynti keskittyy yhä enemmän tänne verkkoon ja näille digitaalisille alustoille. Et mä näen, että kuvataiteilijana yrittäjänä kannattaa ainakin joiltain osin pysyä tässä kehityksessä mukana. Et parhaimmillaan nämä verkon myyntikanavat on ainakin hyvä lisä näiden näyttelyiden ja kivijalkagallerioiden oheen. Ja tässä on sitten merkittynä vielä muutamia näitä mun yhteistyökumppaneita, joiden kanssa mä nyt työskentelen viikoittain tai kuukausittain, että ei kuitenkaan yrittäjänäkään ihan yksin sitten. Joo.